alussa mä en edes uskonut, että mulla on kuumetta. Yhtenä aamuna vaan ei enää, mä en päässyt edes istumaan sängyssä. Krooninen väsymysoireyhtymä tunnetaan erittäin huonosti myös lääkäreiden keskuudessa. Sä olit 16-vuotias lukiolainen, kun yhtenä päivänä kuntosi romahti. Mitä oikein tapahtui? Joo, sehän oli silleen, että mulla oli keväällä 2000, mulla oli 2 sellaista outoa kuumetautia, ehkä semmoista vähän influenssamaista, mutta ei ollut mitään niin kuin mahaoireita tai hengitystieoireita tai muuta. Et oikeastaan oli vaan kuumetta ja semmoista yleiskunnon laskua ja ei oikein jaksanut tehdä mitään, aika korkea kuume. Mutta silloin elokuussa 2000 niin sitten yhtäkkiä mulle tuli vaan kuumetta, mutta vähitellen just alkoi tulee semmoista niinku uupumusta ja muita oireita. Ja se oli tietysti alussa, mä en edes uskonut, että mulla on kuumetta, en mä edes mitannut sitä, että eihän sitä nyt voi vaan olla kuumetta. Ja sitten mä vasta parin viikon päästä totesin, että kappas, että kyllähän sitä on. Ja miten sitä kuumeilua, miten sitä voisi kuvata, että mitä se oikein oli? No se on hirvittävän, ehkä epämiellyttävää on se paras sana, että siitä tulee, niin kun se kuume nousee, niin silloin paleltaa. Jos se laskee, niin silloin hikoilee. Et siinä on yksi ikävimpiä juttuja on se, että iho tuntuu tosi epämiellyttävältä, mutta hirveä palelu on kanssa sellainen, että joskus on kesähelteillä istunut valtavien toppausten kanssa, ollut monta kerrosta vaatetta ja vaan palellut. Et kyllä se niinku on todella epämiellyttävän tuntusta. Mutta mitä sä itse ajattelit silloin 16-vuotiaana, että mikäköhän tähän mahtaa olla syynä näihin oireisiin? No mullahan silloin multa on kysytty, että miksi mä en mennyt silloin keväällä ja kun mulla oli sitä korkeata kuumetta ja muuta, no miksi mä en mennyt lääkäriin? No mä päättelin, että tämä on virustauti, että eihän lääkärillä ole hirveästi viruksia mitään. Ja sitten kun mulla tuli sit kuumetta niinku pidempään, niin mä ajattelin, että ei ne lääkärit sille mitään pysty tekemään. Mutta sitten vasta 5 vuotta myöhemmin, eli vuonna 2005, tämä sairaus sai nimen. Joo, että aika kauan siinä meni, että mulle se oli itselle jo 2002 keväällä, että kyseessä on luultavasti tämmöinen kuin krooninen väsymysoireyhtymä eli CFS, mutta tietysti kukaan ei halunnut mua uskoa, että se nyt voi itseäsi diagnosoida. Ja sitten siinä meni pari vuotta ja piti käydä lääkärille ja ei kukaan oikein halunnut uskoa, että sitten mä loppujen lopuksi päädyin HYKSin infektiopolille ja siellä tehtiin vaikka mitä tutkimuksia ja sitten selvisi, että oikeassa oli nyt CFShän se oli. Kuinka turhauttavaa se oli sitten, niin kun, et tiesi jo itse, mutta kukaan ei uskonut? Olihan se tosi turhauttavaa ja kun kaikilla oli tietysti omat näkemykset, että mistä on kyse ja mikä siihen auttaa. Ja joidenkin mielestä mulla oli vaikka leukemia ja useimpien mielestä vika oli vaan korvien välissä. Ja niin kuin, et kaikilla oli omat selitykset, mutta yleensä se oli se, että no sä oot vaan laiska, välttelet asioita, ei ole motivaatiota ja tämmöisiä selityksiä. Mitä sille kuumeelle on sitten näiden vuosien aikana tapahtunut? No se on nytkin on kuumetta, että alun perin sitä oli enemmän, että se oli lähempänä 38 ja nyt se on lähempänä 37 ja tietysti vastaavasti ei tunnu enää niin pahalta, mutta kylmä nostaa edelleen kuumetta ja sekin on niin kuin, että ihmiset sanoo, että ei se ole kuumetta, se on vaan lämpöilyä, mutta jos se tuntuu sille, että on kuumetta, niin mun mielestä se kyllä lasketaan, koska se on nimenomaan, ei mua kiinnosta se, mikä siellä mittarissa näkyy, kiinnostaa se, millainen olo mulla on. Henna, myös sun sairaushistoria alkaa jo yli 10 vuoden takaa, kun keuhkokuumeen jälkeen aloit saada huolestuttavia oireita. Minkälaisia ne oli? Joo, no alkoi tulla ensin semmoisia kovia päänsärkyjä. Sitten huomasi, että liikunnasta ei palautunut enää sillä lailla kuin monet muut. Mutta sä pystyt kuitenkin elämään suhteellisen normaalia elämää vielä siinä vaiheessa, käymään töissä ja näin. Joo, ja silloin alkuun oli tosiaan opiskelin ja myöhemmin sitten työelämässä. Ja en mä itse niitä oireita sillä lailla huomioinut, että mä vaan ajattelen, että jos liikunnasta palautuu huonosti, niin on huono kunto ja yritin tehdä vaan enemmän. Mutta sitten reilu 3 vuotta sitten sairastut peräkkäin 2 aika kovaa flunssaa ja sen jälkeen tilanne muuttui huonommaksi. Joo, että tosiaan silloin syksyllä sen ensimmäisen flunssan seurauksena
tuli aika paljon niitä niinku fyysisiä oireita ja tuli yhtenä aamuna vaan mä en päässyt edes istumaan sängyssä, että se huimaus ja sitten lihasten voimattomuus, niin se oli niin suurta. Sitten sen verran toivuin, että heti kun oli kunto semmoinen, niin palasin töihin ja aloitin noi iltaopiskelut. Ja siellä tosiaan rupesi huomaa ehkä joku kuukauden kuluttua, kun oli palannut työopiskeluelämään, niin nämä keskittymisongelmat ja sitten muistiongelmat, että niin se muisti heikkeni dramaattisesti. Ja sitten samalla tuli niin kuin puheen ja kirjoittamisen ongelmat ja sitten tuli tämmöisiä aistiyliherkkyyksiä ja sitten tuli semmoisia epileptisen osia kohtauksia alkoi tulee. No mitä sä ajattelit, että mitä tämä nyt oikein on? No oikeastaan mä en ehtinyt sit siinä kauheasti kovin pitkään ajatella mitään, kun luomalääkäri laittoi mut sitten TAYSin kautta sisätautiosastolle sitten tutkimuksiin. Ja siellä sitten vahvistui toi diagnoosi, että TAYSista sen sain ja se sitten vahvistettiin siellä sisätautiosastolla. Eli että sulla on krooninen väsymysoireyhtymä eli CFS. Joo, kyllä. No kun puhutaan tästä kroonisesta väsymysoireyhtymästä, joka tunnetaan tosiaan tällä CFS, englanninkielisellä lyhennyksellä Chronic Fatigue Syndrome, niin kertokaa, että minkälaista se väsymys sitten oikein on? Niin, no se koko väsymys on vähän huono sana, koska ei fatigue, ei se tarkoita semmoista, että nukuttaa, että mitä ihmiset yleensä ajattelee väsymykseen, että se on uupumusta ja voimattomuutta ja usein myös nimenomaan lihasheikkoutta. Ja se on myös sinänsä huono termi, koska siis neurologisissa sairauksissa yleensä on sitä, että joskus sanotaan esimerkiksi, että MS-taudissa on fatiikkia, niin se on sitä ihan samaa, mitä on MS-taudissa ja Parkinsonin taudissa. Että ei siihen niin kuin uni oikein auta, että melkein niin kuin aamuisin monella on huonompi olo. Ja lepääminen auttaa vähän, mutta turhauttavan vähän. Että se ei mene tosiaankaan nukkumalla ohi? Ei mene. Minkälaista se sulla on se uupumus sitten pahimmillaan? Pahimmillaan se oli sellaista, että ihan niin kuin kaikki rasitus ja siis nimenomaan sekä henkinen rasitus, eli esimerkiksi työnteko, koska mä teen niin kuin aivotyötä, että fyysinen rasitus, ja se ei siis tarkoita mitään, että juoksee, vaan esimerkiksi kun laittoi ruokaa. Kaikki tollainen uuvutti tosi pitkäksi aikaa ja se voi kestää niin kuin päiviä tai viikkoja ja vaikeammin saadaan jopa kuukausia. Että se on täysin niin kuin, ei ole yhtään suhteessa siihen rasituksen määrään se jälkiuupumus. Onko tämä sulle tuttua, tämmöinen uupumus? Joo, on todellakin, että kun se on täysin eri asia, niin kuin Maija sanoi, että kun mikä väsymys, että mun mielestä se uupumus on enemmänkin niin kuin seuraus siitä sen kehon häiriötilasta ja se uupumus on se, mitä siitä seuraa. Ja no, mun pahimmat uupumukset, no ne on nyt just siitä ollut, että sitten ei välttämättä pysty edes sängyssä kääntymään, että vaikka maannut jonkun raajan päällä ja se puutuu aivan täysin ja sitten mies joutuu kääntämään ja erosta raaja, että veri lähtisi kiertämään. Ja niin on jotenkin hirveän vaikea niin kun käsittää sen uupumuksen laatua, niin oletko sä kohdannut esimerkiksi ymmärtämättömyyttä tämän uupumuksen edessä? Joo, ja siis ihmiset nimenomaan olettaa esimerkiksi, että se on joku niin kuin unihäiriö. Se on sellainen, tai että lääkäritkin on esimerkiksi joku neurologi niin kuin ajattelee, että mä nukahtelen päivisin, että se on vähän niin kuin narkolepsia. Mutta se on nimenomaan, niin kuin mun mielestä voimattomuus on paras sana. Että yksi mun kaveri sanoi, että vaikka talo palaisi, niin hän ei pääsisi ulos. Että se ei, ole, niin kuin, ei siinä auta mikään motivaatio tai muukaan. Niin, että se ei ole niin kuin tahdosta riippuvaista. Niin. No miten tämmöinen haastattelutilanne sitten, kun joutuu kuitenkin vähän pinnistelemään, niin väsyttääkö ja kuormittaako se? Tosi paljon, että ja sitten jo pelkästään tänne niin kuin valmistautuminen, automatka, sitten kun muahan väsyttää jo pelkästään suihkussa käynti tai ruokailu, että tarvii yleensä levon niiden jälkeen. Ja niin sitten kun mietitään, että tällainen tilanne ja täällä on valoja ja ääniä ja hälinää, niin kyllä se väsyttää todella paljon. Mutta sun mielestä on kuitenkin tärkeä puhua ja olla läsnä. Joo. Se on mun mielestä tärkeää, että välillä tekee asioita, mitkä sitten veiskistää vointia hetkellisesti huonommaksi, mutta jos niistä on jotain hyötyä ja
niin kuin mä uskon, että tästä on hyötyä sitten sen tietoisuuden saamisessa ihmisille ja muutenkin. Olli, sä oot keuhkolääkäri ja unitutkija, mutta viime vuosien aikana myös kroonista väsymysoireyhtymää sairastavat ihmiset ovat tulleet sinulle tutuiksi. Mutta kerro, kuinka huonosti tunnettu sairaus tämä vielä on? Se on käynyt ilmi näiden potilaiden kertomuksen perusteella, että krooninen väsymysoireyhtymä tunnetaan erittäin huonosti myös lääkäreiden keskuudessa. Ehkä infektiolääkärit ovat niitä, jotka eniten tämän asian kanssa tulevat tekemisiin, mutta yleislääkäreillä tai muilla erikoisaloilla tämä tuntemus on hyvin huonoa tai se on jollakin tavalla epäselvä se käsite, että mitä se on. Diagnostiset kriteerit ei tiedetä, mitkä ne ovat ja jotkut eivät usko, että se on oma sairautensakaan. Miten tämä sairaus tyypillisesti puhkeaa? Mä sanoisin, että tyypillistä on se, että potilaat sanovat, että 15. tammikuuta 2005 sen jälkeen elämä ei ole ollut sama kuin aikaisemmin, eli he pystyvät sanomaan selvän alkamisajan. Siellä on siis tällainen laukaiseva tekijä. Onko se usein just tämmöinen virusinfektio? Ja yleensä siinä on, että se voi olla vaikeampi keuhkokuume tai sitten ihan banaali flunssa. Ehkä se on flunssa, joka hetkeksi paranee ja nämä oireet sitten alkaa vasta myöhemmin. Mitkä on ne tyypilliset oireet? No sitten kun tämä tilanne kehittyy pidemmälle, niin tyypillisinä oireina ovat sekä fyysisen että henkisen suorituskyvyn heikkous siinä mielessä, että siinä tapahtuu nopea uupuminen. Eli ihminen pääsee ehkä liikkumaan, kävelemään alkuun, mutta hyvin nopeasti tulee tilanne, että se kävely pysähtyy tai loppuu siihen, että voimat uupuvat. Samalla tavalla ajatustoiminta aluksi ehkä pystyy jotain tekemään, mutta sitten yhtäkkiä aivot jumittavat. No, Maija ja Henna just kertoivat tästä tuosta uupumuksesta, niin miten sitä selittää sitä, mistä se uupumus oikein tulee? Niin se, mikä tässä on oleellista vielä, että on se lämpöreaktio, joka tietysti aluksi ajatellaan, että se on infektiivistä niin kuin kuumetta, infektiokuumetta, mutta kun se jatkuu vuosia tai pitkään, ja eikä mitään syytä kroonista infektiota pystytä osoittamaan, niin silloin on pakko ajatella, että se on osa tätä sairautta. Ja nykyään ei ole mitään hyviä teorioita, mikä selittäisi tämän ilmiön, mutta itse olen tullut siihen tulokseen, että kysymyksessä on jonkinlainen autonomisen hermoston häiriö ja verenkierron uupuminen niille alueille, missä sitä tarvittaisiin. Mutta mitkä muut sairaudet sitten pitää sulkea pois, koska on monia muitakin sairauksia, joissa on samantyyppisiä oireita? Joo, kilpirauhasen vajatoiminta, diabetes, anemia pitää sulkea pois. Tietysti unihäiriöt pitää sulkea pois ensisijaisina häiriöinä, eli kaikki mitkä aiheuttavat väsymystä. Mutta niin kuin tässä tuli jo esille, niin tämä väsymyksen luonne on kyllä niin erilaista ja niin tyypillistä tälle, että se kyllä johdattaa jo aika pian tämän sairauden jäljille, jos sen tunnistaa näistä potilaiden kertomuksista. Kun meillä on tässä nyt 2 nuorta naista, niin onko tämä tyypillisesti nuorten naisten sairaus? Mä sanoisin, että kaikkein tavallisinta on sellainen 20-30-vuotias elämänsä alussa oleva ihminen. Se ei tietenkään tarkoita, että vanhemmalla iällä sitä ei sairastaisi, mutta tyypillisesti se alkaa haitata elämää tai lähdetään hakemaan apua siinä iässä. No Maija, sä elätät itsesi kirjailijana ja toimittajana, niin kuinka paljon tämä krooninen väsymysoireyhtymä sitten haittaa työntekoa? Se on se, mistä multa kysyy, että multahan on julkaistu niin kuin 3 tietokirjaa ja 2 romaania, josta kaikki paitsi 1 käsittelee tätä sairautta tai yleensä sairastamista, mutta se on just se, että monet, niin kuin, että ei sulla voi olla sama sairaus kuin mulla, että miten sä pystyt mukaan, en mä pysty sikin kirjoittaa kirjaa. No, mulla se on se, että joskus mulla on niin kuin pukeminen ja syöminenkin tuottaa vaikeuksia, mutta kirjoittaminen on jossain selkärangassa. Et tietysti kaikki pitää lukea, editoida läpi monta kertaa ja kyllä sieltä välillä löytyy, että nyt löytyy vähän aikaa sitten romaanissa, niin uudessa romaanikässärissä niin henkilö muuttui kesken kohtauksen toiseksi henkilöksi. Se oli jäänyt 2 kuukautta huomiotta, mutta aikoinaan oli se, että sanat katoili tosi paljon ja että oli vaikea muistaa niitä oikeita sanoja ja tämmöistä, mutta nyt ei ole sitä ongelmaa enää. Lähinnä se jaksaminen on ongelma. Kuinka paljon se kunto vaihtelee?
mulla on ainakin nimenomaan se, että se kunto vaihtelee tosi paljon. Että on sellaisia päiviä, jolloin voi oikeastaan melkein normaalisti elää ja sitten on sellaisia päiviä, että ei saa oikein mitään tehtyä ja se on tosi turhauttavaa, koska se on niin satunnaista, että monillahan on se, että rasituksen jälkeen on tosi huono kunto ja muuten ei, mutta mulla se on niin kuin, että sitten ei voi oikein ennakoida ja se on niin turhauttavaa. Tässä Henna, sulla on aina ollut hyvä muisti, eikö vain? Joo, ennen sairautta oli kyllä. Minkälaisissa tilanteissa nykyään sitten pätkii helposti se muisti? No tavallaan siis mullahan unohtelua tapahtuu ihan arjessa sillain, että mulla täytyy olla dosetti, missä on lääkkeet ja mun mies tarkastaa, että mä oon muistanut ottaa mun ne lääkkeet ja sitten lääkärikäynneillähän on mukana aina. Sitten en mä muistaisi niistä jälkikäteen yhtään mitään. Ja hyvin monenlaisissa niin kuin arjen tilanteissa. Entäs Maija, kun puhutaan tämmöisestä aivosumusta tämän sairauden kanssa, niin mitä sumua se oikein on? Se on ihan hyvä sana kyllä, että aikaisemmin mulla oli nimenomaan semmoinen niin kuin sumuisuuden tunne, että ehkä sit voi just semmoiseen, mitä ihmisillä voi olla just, jos ei ole vaikka yhtään nukkunut, mutta sitten nykyään voi olla sellaista, että ei ole yhtään niin kuin sumunen olo, mutta silti niin kuin keskittyminen on huono ja muisti on huonoa ja tällaista, että se on ihan hyvä sana. Että tässä ei ole kysymys mistään niin kuin psyykkisestä ongelmasta. No ainakin nämä oireet sopisivat hyvin konkreettiseen fyysiseen vikaan. Kyllähän psyykkisiä ongelmia varmasti tähän liittyy, mutta useimmiten ne on seurausta sitten tästä vuosien sairastamisesta ja erityisesti siitä, että lääkäritkään eivät tätä ymmärrä, eivätkä aina jaksa kuunnellakaan näitä oireita. Ja yksi, jos ajatellaan, miksi lääkärit ovat näin välinpitämättömiä, niin se ei oikeastaan heidän vikaansa, vaan tälle krooniselle väsymysoireyhtymälle ei tunneta mitään objektiivista testiä, jolla se voisi osoittaa, vaan tämä perustuu pelkästään potilaan kertomukseen. Ja silloin, jos tämä diagnoosi perustuu pelkästään potilaan kertomukseen, niin silloin ensimmäiseksi tulee se ajatus, että onkohan tämä tarina keksitty, onko siellä tarkoitushakuista toimintaa, haluaako hän sosiaalisia etuja, onko hän laiska, ettei halua tehdä töitä. Eli siksi lääkärit eivät mielellään luota pelkästään potilaan kertomukseen. Sulla on pitkä tie tämän sairauden kanssa, niin onko toi sulle tuttua? Joo, että sekin on vähän hassu ajatus, että potilaat hakisivat sosiaalisia etuuksia, kun niitä tämän sairauden avulla ei voi saada. Just, että jos haluaisi jotain, niin kuin, jotain hyötyä, niin silloin kyllä keksisi jonkun ihan muun sairauden. Jos mietitään sitä, että mitä tässä niin kuin vuosien varrella sitten on kadonnut, niin minkälaisia taitoja sulta esimerkiksi on kadonnut sitten tämän sairauden myötä? Niin no, mulla on aika hyvin kyllä niin kuin monet kognitiiviset kyvyt niin lääkkein palautunut, mutta matikkataito on vieläkin aika kateista. Mä olin aina tosi hyvä matikassa ja siis ihan erityisen hyvä ja nyt niin kuin hyvä, kun jos osaa laskea pöydälle 5 esinettä yhteen. Ja... Tässä Henna, mitä taitoja sulta on hävinnyt? No se muisti on ainakin yksi, että siitä mulle tuli vielä tuossa mieleen siihen muistiin liittyen, että mä saatan niin kuin miehen kertomaan mukaan niin kuin keskustellakin jotain asioita ja sitten myöhemmin en välttämättä samana päivänä tai seuraavana päivänä niin kuin en edes muista, että sellaista niin kuin on. Ja sitten tietysti tuo liikuntakykyyn on vaikuttanut ja koordinaatiokykyyn, että ei sineet tippuu käsistä ja törmäilen huonekaluihin ja ovenkarmeihin ja esimerkiksi keittiössä työskentely on välillä vähän vaarallistakin ja sitten samoin niin kuin, no ehkä taitoja, mutta semmoinen niin kuin itsenäinen toimiminen, niin se on hyvin rajoitettua, kun mä tarvin apua niin kuin viikoittain ihan niin kuin suihkussa ja saunassakin, kun siellä menee voimat. Niin. Kun miettii sitä kuumetta ja kuumeilua, joka sitten tässä on kuitenkin yksi tyypillinen niin kuin oire, niin mitä se kuume tekee ihmisen keholle? Niin, se tavallaan on merkki siitä, että jollakin tavalla se kehon lämpö karkaa iholle. Sitä kuumettahan yleensä mitataan kainalosta ja se on sitä pintalämpöä,
ihmisellä valvetilassa varsinkin pitäisi olla hieman matalampi kuin ruumiin sisälämpötila, mutta näyttää siltä, että näillä potilailla se lämpö karkaa iholle ja se antaa sitten tämmöisen lievän lämmön, joka sitten kuvastaa vain sitä elimistön lämpötilaa. Onko kylmästä sitten apua? On potilaita, jotka hyötyy siitä, että on kylmässä. Yksi tyypillinen esimerkki oli se, että potilas, joka ruokki eläimiä ja hän oli mahdollisuus viettää kuumana päivänä tämmöisessä jääkaapissa pari tuntia päivässä, niin hän sanoi, että hän pystyy iltapäivän sitten työskentelemään, jos hän on pari tuntia päivällä siellä niiden lihojen kanssa siellä jääkaapissa. Mitäs Henna, mitä tämä talvi tekee sinulle? No tavallaan niin kuin kovimmat pakkaset, niin kuin kovin kuumuus kesälläkin, niin tavallaan musta tuntuu, että niiden vaikutus on aika lailla sama, että ne jotenkin vie voimia tosi paljon. Että jos ulkoilupakkasäässä, niin se vie ihan valtavasti voimia. Sitten taas semmoinen pieni viileys on ihan hyvästä. Tuntuu, että se just niin kuin, silloin ehkä voi toimia vähän aivot virkeämmin. Mutta sekin on hyvin vaihtelevaa, että jos on kuitenkin huono kausivoinnissa, niin ei ne lämpötilan vaihtelutkaan auta. Mitäs Maija? Niin, mä en oikein siedä kuumaa enkä kylmää. Kumpikin on paha vähän eri tavalla. Et kuuma just vie voimat ja kylmä, niin mun lihakset ei siedä sitä yhteen, se nostaa kuumetta. Että se on yksi syy siihen, että miksi mä muutin Suomesta Hollantiin, koska siellä on tietysti paljon leudompi talvi ja kesä ei kuitenkaan kuumempi, vaan kesä on oikeastaan siinä rannikkoilmasta ansiosta melkeinpä vähän viileämpi, että ei ole pahoja helteitä, niin kyllä se on aika tärkeää. Niin kuinka paljon sä näet, että miten paljon tämä väsymysoireyhtymä vaikuttaa liikuntakykyyn ihmisellä? Kyllähän tässä on jatkumo siihen, että liikuntakyky voi jopa mennä niin, että joutuu liikkumaan pyörätuolissa. Eli moni potilas tulee vastaanotolle avustajan saattamana tai sitten pyörätuolissa ja kun kysyy miksi olet pyörätuolissa, niin siihen yleensä ei ole löydetty syytä. On jopa ehdotettu psykiatrisia diagnooseja, hysteeristä halvausta tai haluttomuutta kävellä tai halua olla sairaana ja hoivauksen kohteena, jotka väitteet on aika loukkaavia näitä potilaita kohtaan, jotka yleensä ovat niin kuin luonteenlaadultaan sellaisia, että haluavat olla mahdollisimman vähän muille vaivaksi ja haluavat pärjätä itse. Se vaihtelevuus on niin kuin nyt, sen takia monet saa usein tosi väärän kuvan niin kuin esimerkiksi munkin voinnista, koska ihmiset näkee mua vaan niin kuin mun hyvinä hetkinä, koska enhän mä jaksa nähdä ihmisiä silloin, kun mulla on huonoja päiviä. Tai sitten ihmiset ei ole näkemässä, mitä siitä rasituksesta seuraa. Että jos mä oon vaikka mennyt ystävän luokse keskustellut siellä ne matkat ja se keskustelu rasittanut, että ainoastaan kuka näkee sitten sen, että mitä tämmöisestä seuraa, niin on mun mies, joka sitten joskus joutuu mut kantamaan sit autolle ja sieltä kotiin. Että. Meitä kyllä huvittaa liikaakin verrattuna siihen, mitä voimavaroja meillä on. No Maija, minkälaista hoitoa sä oot sitten tähän sairauteen saanut? Niin no, mulla on käynyt onneksi tämä hyvä tuuri, että mä tämän Olli Polon aikoinaan löysin, että mulla on aika paljon hoitoja käytössä, että on sekä lääkkeitä että lisäravinteita, molempia on semmoinen tusina, ei kaikki ihan joka päivä käytössä, mutta mä oon kyllä paljon niillä parantunut kunto, että se mua tosi paljon ärsyttää, että usein sanotaan, että tähän ei ole hoitoa, niin se että ei ole parantavaa hoitoa on ihan eri asia kuin että ei ole hoitoa. Niin mulla on esimerkiksi tämä pieniannoksinen naltreksoni, että sillähän on hoidettu paljon esimerkiksi MS-tautia ja oikeastaan kaikkia autoimmuunisairauksia. Niin se on mulla tosi paljon auttanut nimenomaan siihen, että ei tule sit rasituksen jälkeistä valtavaa romahdusta. Eli tämä naltreksonin löytäminen oli eräänlainen käännekohta. Joo, kyllä voi todellakin sanoa, että mun mieskin taisi aikoinaan silloin sanoa, kun mä olin sitä viikon syönyt jotain, että sä oot ihan kuin eri ihminen, että kyllä se todellakin, että voi vieläkin niin kuin sanoa, että ja kun siitä on kohta 6 vuotta, niin että kyllä varmaan joka päivä muistaa olla niin kuin kiitollinen, että kun muistaa silloin aikoinaan, että miten kunto oli niin huono.
Niin mitä ajattelet, että jos sitä lääkettä ei olisi, niin mikä sun tila olisi nyt? Olisitko tässä? No en varmasti olisi tässä, että vähän mietit, että olisinko elossakaan, mutta en ainakaan niin kuin missään järkevässä kunnossa. Että mulla on niin kuin alussa sairaus oli aika lievä, mutta se koko ajan niin kuin eteni ihan, että ei ollut mitään niin kuin silleen kausia, vaan se meni vaan koko ajan huonommaksi. Ja sitten silloin niin kuin vähän ennen sen Naltrexonin aloitusta, niin kävelykyky oli mennyt oikeastaan kokonaan. No, tuo Naltrexon tosiaan saattoi Maija ja sinut sitten yhteen. Niin oliko Maija tyypillinen tämmöinen kroonista väsymysoireyhtymää sairastava potilas? No, Maija oli ensimmäinen, joka sanoi sillä diagnoosilla tämän sairauden mulle, ja se oli mulle siinä vaiheessa yhtä tuntematon kuin suurimmalle osalle suomalaisia lääkäreitä. Se, mikä sitten sai mut kiinnostumaan tästä, oli juuri se, että tämmöinen pieniannoksinen naltreksoni ainakin Maijalle tuntui auttavan, ja sitten kun näitä potilaita alkoi ilmaantua muitakin vastaanotolle, niin sitten alkoi vähitellen kehittyä sellainen tuntuma, että keille sitä kannattaisi kokeilla. Ja sitten kun se sai vahvistusta, että sillä olisi tehoa, niin pikkuhiljaa sitten mä aloin käyttää sitä jopa diagnostisena kriteerinä. Mutta eikö naltrexoni ole aine, jota käytetään tai lääkettä käytetään alkoholismin hoitoon, niin miten se tähän sairauteen sitten auttaa? No, kun ei me tunneta tämän sairauden mekanismeja, niin ei myöskään tunneta, miten tämä voisi tässä auttaa. Mutta tämä lääkettä käytetään nimenomaan pieniannoksisena, eli sen vaikutus, se tiedetään farmakologiasta, että pienen annoksen vaikutus on oikeastaan päinvastainen kuin sen ison annoksen. Eli tässä ei ole riskiä yliannostelusta, koska jos heti kun tätä annostaa liikaa, niin se menettää tehonsa. Mitä ne on ne muut keinot, millä diagnoosin sitten teet, paitsi tämä naltrexoni vaste? Sanotaan, että mulla on tämmöinen viiden kriteerin lista, joka jos ne kaikki täyttyy, ja ne usein täyttyy kaikki, niin se on aika vahva sitten viite kroonisesta väsymysoireyhtymästä. Ja ensimmäinen on tietysti tämä laukaiseva tekijä, joka infektio voi olla se laukaiseva tekijä. Toinen on sitten se epäselvä lämpöily, johon ei ole löytynyt mitään infektiotaustaa. Sitten on se, että fyysisestä rasituksesta toipuminen kestää useita päiviä. Eli kun sä rasitat itseäsi ehkä ihan tavallisia arkiaskareita, niin voi olla, että se lihakset menevät hapoille 2-3 päiväksi, joskus pitempäänkin. Sitten 4. on tämä kognitiivinen, eli siellä tämä aivosumuisuus. Ja sitten se 5. on se, että jos nämä 4 täyttyy, niin sitten tehdään tämä naltrexonin hoitokokeilu, ja jos siihen saadaan hyvä hoitovaste, niin silloin diagnosoin tämän krooninen väsymysoireyhtymä. No Henna, sä oot saanut myöskin happihoitoa. Mitä se tarkoittaa? No siis siinä on sellaiset niin kuin tulee rikastettua happea ja happiviiksien kautta sitten ja usein sitten on nyt öisin ottanut sitä ja päiväunien aikana ja se on kyllä, siitä on ollut ainakin mulle niin kuin hyötyä, että se on lyhentänyt sitä rasituksesta palautumisaikaa. Että jos esimerkiksi joku rasitus, mikä aikaisemmin on vienyt vaikka 3 päivää, niin nyt saattaa viedä niin kuin 1 vuorokauden. Eikö se on niin kuin siihen auttanut. Toinen, mihin mä oon kokenut, että siitä on ollut hyötyä, niin tavallaan on se aivojen toiminta ja se kognitiivisen hitauden niin kuin väheneminen. Eli sitten jaksanut keskustella, jos mulla on se happi käytössä niin kuin saman aikaan niin pidempään. Tai olla esimerkiksi tietokoneella, mikä on mun aivolle tosi raskasta. Tunnetko sä itse, että koska sä tarvitset sitä happea? Joo, tunnen kyllä. Tai tunnen, että tai nyt on oppinut sillä, että nyt niin kun, että jos nyt ottaisi, niin varmaan auttaisi. Onko sulla nyt semmoinen tunne, että voisi tarvita? Joo, voisi tarvita. Niin Olli, miten se happi auttaa sitten? No, tämä on ihan tällainen kokeilu, jossa nyt pitää yrittää kaikkia mahdollisia johtolankoja ja tämä happi on nyt yksi tämmöinen ajatus ollut, että jos verenkierto ei riitä näissä aivotumakkeissa, niin jos siihen vereen sitten laittaa vähän enemmän happea, niin auttaisiko se? Ja nyt tässä tapauksessa ainakin sattumalta näyttää auttavan, tai sitten se antaa jotain turvaa kun
kun muutakaan apukonstia ei ole. Tämä on nyt vaan ihan tämmöistä alustavaa kokeilua, josta ei nyt vielä voi sanoa, että onko se lumen vaikutusta vai onko se todellista vaikutusta. Mutta voiko jossakin tasolla olla kysymys myös masennuksesta? No mun mielestä on aika erikoinen niin kuin väite, että just se, että Suomessa tosi helposti lääkärit yhdistää, että jos ei jaksa tehdä jotain, niin on masentunut. Vaikka kysehän ei ole, niin kuin masennuksessa on siitä, että ei huvitakaan tehdä, niin meillä ei ole sitä vikaa, että ei huvittaisi. Meitä kyllä huvittaa liikaakin verrattuna siihen, mitä voimavaroja meillä on. Et kyllä sitä ihmisillä on joskus masennus, mutta ketäpä ei masenta sentään, jos menee yhtenä päivänä kävelykyky ja sitten 10 vuotta makaa sängyssä, niin siinä on kyllä vähän huonot fiilikset ja sitten lääkäri sanoo, että sus ei ole mitään vikaa, niin kyllä se vähän masentaakin ehkä. Niin mä sanoisin, että nämä CFS:ään sairastuvat potilaat, niillä on yksi yhteinen piirre, että ne ovat tällaisia erityisesti hyvin suorittavia ja tekevät paljon elämässään ja rasittavat itseään paljon, vaativat itseltään paljon ja ovat täydellisyyteen pyrkiviä ja näin poispäin. Ja se osoittaa sen, että monet urheilijat, joilla on korkeat tavoitteet ja päämäärä harjoittelussa ja rasittavat ja treenaavat kovan itsekurin alla, niin ovat näitä riskihenkilöitä sairastumaan tähän. Me tiedetään Suomessakin useita urheilijoita, joiden ura on sitten kaatunut siihen, että mystisiä sairauksia. Mystisiä sairauksia, yleinen mystinen virus, jota etsitään, ja mystinen infektiosairaus, joka vei voimat. Ja näitä me ollaan lehtien sivulta luettu. Mutta sitten kun nämä tunnolliset, hyvin suorittavat ihmiset tulee sitten parempaan kuntoon esimerkiksi lääkitykseen, niin onko sitten kiusaus lähteä tekemään niin kuin kaikkea sitä, mitä on jäänyt tekemättä? Tietysti tulee kiusaus, mutta kun mulla on just se, että mulla on Naltreksonin ansiosta kunto ei silleen samalla lailla romahda enää, niin ei mulla ole, mutta kyllä mulla on kaveripiirissä moni sellaisia, että on ihan jee, nyt mä tuunkin terveeksi. Kyllä mä joskus on itsekin silleen, että nyt vähän kunto paranee, kohtahan mä varmaan on terve ja että ehkä mä kohta lähden kuntosalille ja tämmöisiä vähän suuruudenhulluja ajatuksia kyllä tosi helposti tulee aina, jos on niin kuin parempi kausi, niin että nämä huonommat jutut on niin kuin mennyttä. Entäs Henna, onko sulla semmoinen halu, että pitäisi vielä päästä tekemään jotain? Siis totta kai, että tuossa kun puhuitte sitä masennuksesta, niin mun mielestä se on myös just hyvin eriävä siinä, että olisi tosi paljon mielenkiintoa ja halua ja motivaatio tehdä asioita. Kyllä mä aina, kun mulla on vähänkin voimaa, niin yritän heti sitten tehdä asioita, mutta se on vaan jotenkin muistettava, että säästelisi niitä voimia. Kuinka paljon sulla on sitten, että sä yrität kuitenkin niin kuin sinnikkäästi viimeiseen asti? Liikaakin yritän, mutta toisaalta se on niin kuin vaan tiedostettava ja osattava niin kuin levätä. Ja sitten on myös tärkeää ymmärtää se, että niin kuin, ottaa huomioon sen palautumisen tarvittava aika, että jos vaikka päättää tehdä jonkun asian, josta muuten saa irti, mutta et se täytyy taas ottaa huomioon, että okei, teen tämän, mutta mulla menee viikko palautua. No voiko tästä kroonisesta väsymysoireyhtymästä parantua? Kyllähän tämä on liukumaa ihan siitä, että se voi parantua hyvin lyhyenkin sairastelun jälkeen pysyvästi, mutta sitten on niitä, joilla se saattaa tulla uudestaan infektion yhteydessä, ja sitten on niitä, joilla se jää pysyväksi, että tässä on koko tämä skaala mahdollista. No voiko tähän sairauteen kuolla? En ole törmännyt siihen, että tähän voisi kuolla, eli kyllä tämän kanssa säilyy hengissä, mutta elämänlaadullisesti voisi sanoa, että niistä sairauksista, mitä nyt voisi kuvitella, niin elämänlaadullisesti tällä on ehkä suurimpia vaikutuksia elämään. On helpompi henkisesti kieltää, kun niinku ajatellaan, että ei se ole oikeasti vakavasti sairas. Maija, sä oot perustanut tämmöisen vertaisverkon ihmisille, jotka sairastaa kroonista väsymysoireyhtymää, niin kuinka hurjia kertomuksia siellä kuulee? No sen verran hurjia, että just jos mä alkaisin tässä kertoa, niin ihmiset uskois, koska niihin alkaa uskoa vasta sitten, kun törmää 100 samanlaiseen kertomukseen. Et monet on päätynyt psykiatriselle osastolle ja niinku niitä tekee oireita, että ihmisiä on joutunut sinne psykiatriselle osastolle esim. Maksaperäisen keltaisuuden takia, tai että on virtsannut verta. Ja sitten tietysti se, että ihmiset on vuoteen omiin, ei saa mitään
sairauslomia, saati sit kuntoutustukea, eläkettä, mitään. Ja se on hyvin usein sama tarina ja tietysti sit näitä muita oheisilmiöitä, että kaverit lähtee, ehkä puoliso lähtee ja niin kuin kukaan ei ota tosissaan ja se voi melkein olla pahempaa kuin se itse sairaus, että kun kukaan ei ota vakavasti. Kuinka tärkeää tämmöinen vertaistuki sun mielestä on? No se on hyvin tärkeää ja tietysti koska Suomessa niin kuin, meillä ei ole mitään niin kuin, yhdistystä tai tämmöisiä tukiryhmiä niin kuin monien sairauksien kanssa on ja eihän kaikki pystyisi niihin menemäänkään. Niin just se, että ja jotkut pystyy esimerkiksi käyttämään nettiä, yksi kaveri käyttää kännykällä, johon niin kuin, hän puhuu, niin se, että nettiä voi käyttää vaikka ei pääsisi kotoa mihinkään ja siellä on nimenomaan, koska ne tarinat on usein niin samanlaisia, niin sitten tajuu, että hei, että mä en ole ainoa, jota on kohdeltu näin kaltoin. Että ei ole yksin. Mitä oli se sanottu, että kuinka paljon turhia tutkimuksia ja kärsimystä ylipäätään voitaisiin välttää, jos tämä tieto tästä sairaudesta leviäisi vähän paremmin? Uskomattoman paljon näkee niitä tutkimuksia, joita ehkä niitä lääkäreitä ei voi välinpitämättömyydestä syyttää siinä mielessä, että kyllä yritystä paljon on ja ne listat lähinnä mennään koko lääketieteen tutkimusarsenaali läpi ja potilaat tuovat usein sitten ne kaikki tutkimustulokset hienosti mapitettuna, että lääkärillä olisi mahdollisimman hyvät edellytykset sitten päästä heidän sairaudestaan perille. Eli mä oon jossakin vaiheessa arvioin sitä, että paljonko siellä on tehty turhia tutkimuksia juuri sen takia, että ei ole tunnistettu näitä muutamia johtolankaoireita, niin jonkun potilaan kohdalla voi olla sadoista tuhansista euroista. Ja myös sitten, jos tämä tunnistettaisiin enemmän, niin ehkä me sitten pystyttäisiin myös tekemään lääketieteellistä tutkimusta sillä tavalla, että vihdoinkin löydettäisiin siellä taustalla oleva mekanismi. Sen jälkeen sitten se täsmähoito voisi ehkä löytyäkin. Henna, kuinka tärkeää sulle on ollut tämä vertaistuki siellä netissä? No alkuun just ennen sitä naltreksonia ja muuta, niin mä olin niin huonossa kunnossa, että mun mieshän sinne alkoi kirjoittelee sitten ja näin, mutta ja nykyisinkin se netissä käynti on aika raskasta, mutta niinä hetkinä kun pystyy, niin onhan se sillä hyvä tietää, että ei ole niin kuin yksin sen asian kanssa. Maija, kun tuosta rahasta puhutaan, niin sä oot käynyt taistelua korvauksista. Oletko sä saanut mitään korvauksia? Niin siis mulla on ollut ihan käsittämätön tilanne aikoinaan, että mä olin ensin sairauslomalla ja sitten mulle kerrottiin kuntoutustukea ja mä en ole koskaan saanut niistä rahoista penniäkään ja silleen kuitenkin kyseessä on niin kuin diagnoosi, on diagnoosikoodi ja se että niin kuin Kela sanoo, että mulla ei ole mitään työkyvyttömyyttä aiheuttavaa sairautta, niin olihan se nyt täysin käsittämätöntä, että niin voi tehdä, mutta hyvin monelle käy silleen, että miten voi ihmisiä kohdella niin. Mikä tuohon asiaan sitten olisi ratkaisu? Niin, se on hyvä kysymys, että miten se on mahdollista, että ette ota tosissaan, mutta varmaan siinä on paljon se nimi, että se väsymysoireyhtymä, että esimerkiksi monissa maissa käytetään tämmöistä 50-60-luvulta peräisin olevaa termiä kuin myalginen enkefalomyeliitti, joka viittaa nimenomaan siihen, että aivoissa on tulehdusta ja sille, että siinä se väsymys ei korostu ja se antaa paljon niin kuin oikeamman kuvan siitä sairaudesta. Mikä sun kokemus on näistä? Niin kyllähän tässä lääkärit sitten käyttää tätä masennusdiagnoosia ehkä hyväkseen, koska masennusdiagnoosilla sitten voidaan ehkä saada tätä kuntoutustukea ja mulla on sellainen olo, että sitä käytetään sitten jopa ehkä vähän liiankin herkästi. Nämä potilaat jollakin tavalla loukkaantuu siitä, että heillä tehdään se masennusdiagnoosi. Mä oon joskus sanonut, että jos te olette saanut sen, niin olkaa tyytyväisiä, että sillä diagnoosilla saatte ehkä sitten niitä etuuksia, joihin teidän sairauden kannalta olisi niin kuin oikeus. Mutta mä olen nyt itse aloittanut kirjoittamaan ihan CFS-diagnoosilla näitä kuntoutustukihakemuksia ja ehkä pikkasen näyttää siltä, että joku on saattanut mennä niin tällaisena määräaikaisena läpi. Enna, mikä sulla on tilanne nyt? Sä kävit silloin aikoinaan töissä ja opiskelit samaan aikaan, mutta mitä sä nyt pystyt tekemään? Siis mun
toimintakyky on laskenut niin paljon, että kun enhän mä kykene edes itsestäni huolehtimaan, että on täysin epärealistista ajatella sellaista tällä hetkellä, ja samaa mieltä on ollut kaikki mun hoitavat tahot tähän mennessä, että nyt ainakin mun kohdalla on ymmärretty se toimintakyvyn täydellinen lasku. Mikä merkitys on sitten puolisoiden tuella tämmöisessä sairaudessa? No sehän on tosi valtava, että jokainen, jolla on tämmöinen vakava sairaus, niin tarvii semmoisen ihmisen, jolta saa niin kuin varauksetonta tukea niin kuin ihan arjessa selviytymiseen, plus sitten sen sairauden kanssa henkisesti selviytymiseen. Että se on tosi iso merkitys, ja mä oon siitä onnellinen ja kiitollinen, että mulla on semmoinen mies, joka on mulle ollut tukena. Mutta onko se myös niin, että se lähipiiri jotenkin väsyy siihen sairauteen? Varmaan joo, ja osittain kyse on myös monen ihmisen kohdalla siitä, että on helpompi henkisesti kieltää, kun että ajatellaan, että ei se ole oikeasti vakavasti sairas. Et mä tiedän jopa tapauksia, että vanhemmat on lapsensa hylännyt kokonaan sen takia, että ne ei kestä ajatusta. On helpompi ajatella, että se lapsi vaikka huijaa, kuin että se on vaikeasti sairas. Kun sä oot törmännyt tällaiseen? Lähipiiri jotenkin kaikkoa. Niin, no siinä kyllä mä oon enemmänkin törmännyt siihen, että lähipiiri sitten tukee tai sitten sairauden myötä löytyy ne henkilöt, jotka ovat tässä tukena. Eli olen oikeastaan ihmetellyt sitä tuen määrää, jotka nämä potilaat saa. Usein he tulevat puolison kanssa vastaanotoille ja ne puolisot kyllä jaksavat todella paljon. Välillä sitä ihmettelee, että miten he jaksavat. Mä enemmänkin ajattelisin, että nämä puolisot tarvitsisivat myös tukea siinä. No, mitä te olette ajatellut, Maija ja Henna, siitä, että miksi mulle kävi näin? No siis mä oon ajatellut, ei mulla ole ikinä ollut mitään sellaista erityistä, että miksi minä. Että se on sellaista, että no mulla oli stressi, joka huonosi immuunijärjestelmän toimintaa, ja sitten tuli joku infektio, josta se kroppa ei enää palautunut. Että ei mulla ollut semmoista mitään ihmeellistä syyttelyä tai mitään semmoista katkeruutta. Että se, että jos joku suututtaa tai on katkera, niin just se, että miten jotkut lääkärit on kohdellut, miten Kela on, miten jotkut NS-kaveritkin on kohdellut, niin silloin saattaa tulla semmoisia tunteita. No totta kai siinä alussa, kun sairastuu, niin tulee semmoinen sairaus, tavallaan semmoinen NS-kriisi tai tällainen, ja käy läpi ne tunteet. Mun mielestä ne pitääkin käydä läpi ja käsitellä ja sitten hyväksyä se tilanne, mikä sillä hetkellä sitten vallitsee, ja kyettävä sitten elämään sen kanssa. Ja sitten jos palattaisiin siihen ymmärtämykseen, niin ei tosiaan mullakaan ole kaikki lähipiiristä todellakaan yhtä hyvin ollut tukena, niin kuin mun mieheni on, että sanotaanko näin, että kyllä tämä sairaus on taas näyttänyt, että ketkä sitten on niitä todellisia ystäviä ja todellisia läheisiä sitten elämässä, näin. Mutta te ette mieti sitä, että mitä kaikkea olisi voinut olla elämässä ilman tätä sairautta? No kyllähän sitä tietysti miettii, mutta sekin on, kun on sairastunut niin nuorena, niin on kuitenkin tosi vaikea sanoa, että mihin suuntaan elämä olisi mennyt. Ja kyllähän kaikki silleen sanoo, että yleensä on tullut jotain hyviäkin juttuja. Siis se, että en kukaan tietysti haluaisi olla sairaan, mutta se, että esimerkiksi mullakin on se, että mulla lähti tästä sairaudesta se lääketiedekirjoittajan ja kirjailijan ura, joka on kuitenkin tosi mielenkiintoista. En mä osaa sanoa, mitä mä tekisin muuten, mutta harmittaahan se tietysti, mutta eihän sille nyt kauheasti mitään voi. Mitä Sauli ajattelet, että löydetäänkö parannuskeino jossakin vaiheessa, että se tulevaisuus tulisi vähän valoisammaksi? Kyllä mä itse olen nyt vakuuttunut, että kysymyksessä on fyysinen sairaus, ja me tällä hetkellä meidän tutkimusryhmässä työskennellään sen eteen, että me pystyttäisiin kehittämään objektiivisia menetelmiä, jolla voidaan sitä diagnoosia varmistaa. Mutta lääkärin täytyy olla aika avoimella mielellä koko ajan. Sanotaan, että lääkärin pitäisi kaikissa sairauksissa olla avoimilla mielellä, ja täytyy muistaa, että nämä potilaat elää tämän sairautensa kanssa 24 tuntia vuorokaudessa. Joskus olen ihmetellyt sitä, että lääkärit pystyy 15 minuutin vastaanottokäynnillä tietämään tämän sairauden paremmin kuin tämä potilas itse. Ja mä en itse kykene siihen, että mä
ehkä mä oon jollakin tavalla huonompi kuin muut, mutta mulla on mennyt tämän kanssa monta vuotta ennen kuin oon saanut minkäänlaista ikään kuin päässyt niin kuin jyvälle, mistä tässä on kysymys. Ja mä olen päässyt jyvälle vain sitä kautta, että mä oon kuunnellut näitä potilaita ja kirjannut ylös niitä. Ja sitä kautta on muodostunut sitten, on ollut pakko sovittaa joku malli, johon nämä kaikki kertomukset ikään kuin sitten niin kuin yhteisesti sopisivat. Ja sitä kautta on niin kuin uskoisin, että tässä tutkimustyössä päästäisiin eteenpäin. Potilaiden kuuntelu ei ole ihan huono asia kuitenkaan. No se on tietysti potilaille itsellekin hyvä, että lääkäri kuuntelee, mutta lääkärille erityisesti oman uransa ja tämän ymmärryksen ja sen, että osaa paremmin hoitaa, niin tässä sairaudessa olisi erityisen tärkeää, koska kirjoista lukemalla tätä ei välttämättä oppii sen, mitä ollaan tähän asti tiedetään tai epäillään, mutta tästä sairaudesta tiedetään liian vähän ja lisätietoa tarvitaan ja sitä opitaan vaan kun kuunnellaan potilasta. No Henna, mitkä on tänä päivänä sulle niitä hyviä hetkiä? No semmoisia hetkiä, milloin saa tai pystyy tekemään semmoisia asioita, mistä nauttii. Esimerkiksi käymään ulkona vähän siinä meidän omassa pihassa koiran kanssa tai mikä tahansa sellainen asia, mitä tehdään yhdessä miehen kanssa, että vaikka se olisi vaan leffan katsominen kotisohvalle, jos ei muuta jaksa, tai sitten jos pystyy niin käymään sitten jossain tapahtumissa tai sitten ihan tapaamaan ystäviä, että se on myös tosi mukavia asioita. Että semmoista aika niin kuin tavallista elämää, se on parasta. Se on parasta. Ja kyllä mä mielelläni eläisinkin aivan tavallista elämää, että sairaudesta niin kuin, tai jos ei tarvitsisi ottaa huomioon sairautta sitten sairauden niin kuin rajoittavaa tekijää. Mutta hyvin sä oot jaksanut tässä ohjelmassa. Maija, mikä on sulle tänä päivänä semmoinen hyvä hetki? No siis sehän on just se, mitä Hennakin sanoi, että se tavallinen elämä, mutta mulle henkilökohtaisesti kirjoittaminen on tosi tärkeää. Ne suurimmat on ne hetket yleensä, tietysti myös miehen kanssa on kiva olla, ystävien kanssa on kiva olla, mutta suurimmat onnistumisen tunteet ja muut niin tulee kirjoittamisesta, että se kirjoittaminen sujuu tai tulee jotain hyviä uutisia, että joku kirja julkaistaan tai ehkä sitten jos näytelmä pääsisi näyttämölle tai muuten tai juttu pääsee hyvään lehteen, niin siitä tulee ne, että pitää nauttia siitä, mitä on ja tietysti toivoa, että tulevaisuudessa siitä olisi vielä enemmän. Ja jotenkin opetella elämään sitten tässä ja nyt. Nimenomaan tässä ja nyt.